Co jsem se sázal nějak jako. Tohle je BL. Aal lensi just tota... Ei, se oli kiva. Aal tulee vitusti kaikkee. Joo, se olikin tois hakee, joka pelasteli. Oho, siis tänne lentää oikeesti ihan kaikki. Joo, ne on saitille. Spike planted. One enemy remaining. Oika hyvä flashi oli. Mä menen diffuse. Joo, kuva. Mä katon ylä. I will not die here. Kaunista tulossa. Hyvä tässä. Mä ymmärrän miksi Sage on näin myöhässä. Hyvä play siltä, mutta ihan vittu myöhässä. Mä nyt tuun... mä tuun alle. Minä ostan Marsalin. Mennään tänne tälleen. Marsalin sun ostit. On kyllä hyvä. Miten mä en osannut sitä keijoa päin? What? Let's go! Minun mielestä minun ruudussa se oli kyllä päähän. No taas saa. Oho. Sheriffil päähän. Aikamoinen. Hyvä ruusu. Hyvä lataus. Ylhäällä oli keijo. Sage on niin vitun myöhässä tän ghostin kanssa. Spike planted. One enemy remaining. Last player standing. Sinulla on vaikka mitä asetta siinä maassakin. Ghost. Sillä on nyt Marsali. Meni sit defuse. Mä defuse. Vittu. Sattuu kaikkea. Ai se otti guard suka. No ei ollut kyllä kauhean naista raitopianista. Waiting target acquired. Hang on. It's Phoenix. Sorry friend. Eikö? Ei. Mäkään. Mä ostan vaan Marsali. Mä ostan Light Shieldi. Mi saatana. Tulee midistä, tulee midistä. Enemy spotted mid. No, ei täältä päästä mihinkään. Ai perse. Ei mennään on nyt kunnon. Koska tulee midistä, miksi sä oot vielä BL? Mä lähdin veruun. Spike planted. Mä tuu tulla kuitenkin midistä ahan tai B-hän. Ei tästä oikein pääse mihinkään. Last player standing. Ai vittu, ne oli kunnon aseet. Uhnuttajat. Look them in the eyes when you kill them. Pam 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 pam. Look them in the eyes when you kill them. Look them in the eyes when you kill. Mä heitän puukon tänne. Ei saakeli. Mä ymmärrän, että tuo midi pitää olla joku. Mä heitän tän puukon sit tänne midi. Mä kerron teille jos.
Ei ketään, mutta todennäköisesti alle. Reloading. Miks sä meet niin syvää? Tää on ensimmäistä sekunnin. Spike midi. Miks sä meet noin syvää? Tää on ensimmäistä sekunnit. Mä luulin, että oli siellä aalla. No ei ne ollu. Miksi sä sais tarvitse aalla? Mä heitin puukon, ei näkyny mitään. Last player standing. Spike planted. Oikealla sova. Sä tietää, missä sä oot nyt. Oikea sova. Ai niinku, aa, missä tuli? Sieltä, missä se drone tuli. Niin, mut silleen... Joo, se on oikea. Sä näet sä äsken, kun sä käännyit. Oikea vai oikea vasen? No, ei, se oli niinku, se oli niinku tossa. Sä näet sä, kun sä käännyit siihen. Eli oikea vasen. No, se on niinku oikeella susta katsottuna vaan. Sä ois vaan kääntynyt oikealle ja ollut niinku pitänyt se hiiren sille, niin sä ois nähnyt sen. Niin. Aa, mä en nähnyt. Toi tohot hävis Keijolle ja Keijolle tuli puuku kädessä, kun ne törmäs. Kolahti. Tätä niinku toi jetti, kun lähti nyt bussaan. Niinku ei oo taistelu, niin se on ihan vitu liian aikaisin. Näetkö, nyt tulee tapahtuu midisasioita. Ei saa lähteä bussaan vielä. Ja niinku taistellaan, niin ei saa lähteä tekemään mitään. No nyt näkyy aalit kaksi. Ei perse reikää. Aha, ne pääsi ne ylös. Oho. No, ampu sen spämmin. Hyvä tää käsille. Mä en sitä nyt toi ylhäällä, me ei ylhäällä oli joku. Tarvitsi joku aseen? Ei. Onks se guardiani? Vaikka, ihan minkä vaan. Ei toi yks katto vaikka midia aluks. Ei haittaa kumpi. Vitu paska perse. Mä tuun sinne päin. Toi jetti näytti siltä. Nowhere to run! Kerta, niin mä en pääse yhtään kattoa. Mitään tonne. Welcome to my world! Suppress it! Flame! Enemy suppressed! Spike planted! Enemy spotted A. Takan. Keijo. Takan Keijo. Ei sieltäkään. Lähes pakoa, koska mä kävin jo sivussa, niin... Mä olisin vaan vittu tuolta. Tarvitsi teistä joku jotain? Ton takia toi midi on tosi tärkeä, koska kun me rotatoidaan, niin saattaa tulla meitä selkää, meitä kylkeä. Tuleeko hän nyt tänne B:lle, kun on hävinnyt kaksi kertaa A? Ei kyllä. Heittää näki puol. Miten vitu sä asuu mua päähän? Jos on varmaan B. B oli ainakin. En tiedä, kenen toi... Toi jetti kuoli, mutta... Vittu.
spike down B. One enemy remaining. Vittu se kyykkäs ja perse. 30 seconds left. Tässä. Se varmaan haki sen spikein, joka oli niinku täällä. Tää on liike. Tää menee tää niinku... Mistä sä voi? Pystytkö sä spekteittää tätä jettiä? Tää sattuu mua silmiin, miten tää liikuu tätä hiiltä. Tää näyttää siltä, että tää niinku... En mä tiedä. Liikuttaa niinku näppäimistöä sen hiirtä. Niinku nääksä, miten tää liikkuu tälle? Ai saatana! Niin, miten vittu tätä vaivaa? Ja huom, tää on ostanut kuitenkin koko Prime Bundle sieltä. Se on tuo niinku meidän tuo... Spani puolella, sä oot niinku aina ollut tuolla. Sä voit täppää se kerran. Sitä defuse. Ei tarvi niinku pitää päättää pohjassa, että sä haluu. Mä haluun. Melkein. Jos ois tullut vähän nopeammin siinä, ennen kuin sä teet. My power does not end. Ask for aid and you shall receive. Tulee aina tommonen jännä kakka. Jännä kakka. Saa nähä hirveet olla se, joka viittelee. Mä tuun sinne aalle, mut jonkun pitää, kun mä otan tän Marsalin tai sniper, ampuu se dartti pois. Se Riken dartti, koska muuten mä voi olla tuo ylhäällä. Se dartti pitää ampua. Joo, mihin se aina ampuu? Se jonnekin just tänne tälle puolelle. Jonnekin tälle puolelle se ampuu se aina, joka kerta. Ei, mut silloin aina kun mä oon ollut siellä sisään, niin se ei oo osunut. Se osui äsken, vai viimeksi. Ja midi. Oho. Kuka katto midin? Ja midistäkö se sun tampu? Joo, uulta midistä. Standing. Joo, sieltä kun sä kuulit se ääni, niin sun pitää mennä niin kuin jää tohon nurkkaan. Tarvitteeks joku aseen? Voisin ottaa. Katsotaan, jos ne ostaa. Minkä aseen sä haluut? Miksi nää ostaa heavy shieldin? Jos voin ostaa sen paremmin... Ei, me ei osteta mitään. Niinku nää heavy shieldit ei tee mitään tuon klassikin ja ghostin kanssa. Me ei tarvita näin paljon tyyppiä tänne midiin, koska nyt jompikumpi saitti vapautuu. Nyt tää kaikki tuli tänne. Jee, yeah. Kato nyt tää saitti vapautuu. Last player standing. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Onko se omikko, että jäi katsoa midiä? Voin jäädä katsoa. Joo, Ruusu, me sinne B. Mä sit sanon sulle, kun laitat tuon vallin päälle. Älä laita sitä alkuun. Midis. Ei perse reikä, 146 tohon reissiin. Läkäs ylös. Vai tulee vankia? Mene B:lle. Oliko se Ruusu sinä, joka hypit?
Miten se ties, mä olin tässä? Paikki maassa, tule takaisin. No se yl... Joo, kohta katsot se kitcheni. Niinku mitä sä Sage teet siellä? Spike on täällä! Tää et nää esityksen ottaa sen. Okei, aika hyvä. Ota me ottaa oppi. Siihen me on kuoli. On nopee. Ampu ton Sage. Spaidahti ja sit se vaan sattuu. Sait ite osettua. Kiitos, koska mulla ei ollut rahaa ostaa sulle. Menet sä sinne vai mä poistun mun sama, älä sit laita nosta sitä seinää, niin kuin mä sanon. Koska mun, mä en näe, että sä laitat sen just tolle, että se menee tosta ylhäältä. Ja mä en näe, että se tulee joku. Joo. Midist. Taas kitcheni juoksi just... Nowhere to run! Onks kitchen vapaa? Pitää olla. Nyt on. Sinne meni 2 ja sä tapoit 2. Joo. Kato. Tosta on oikein. Joku on ky... Okei, se on joku uusi, joka juo. Se on mä. Missä Spike oli? Tossa. Okei. Saattaa tulla takaa joku. Sano saattaa olla siteillä. Täällä on joku. One enemy remaining. Se on se Viper vissiin kanssa B-suunnassa. Alko, hyppäsikö sä just toustin ostaa? Minä, joo. Joo, mä kuulen, että joku tulee niitten spawnin spawnin päin. Kerttu, mä otin sulle opimisoskinia. Last round before the switch. We can't take anything with us after this. Mä en taas katso se aan, voidaan tehdä sama. Selkeästi toimii, kun katsotaan toimii niin kuin ne yrittää pushaa. Mä en tiedä, miksi ne yrittää. Mid on vittu vaikein paikka taistella. Jep. Mä en tiedä, miksi ne yrittää. Se menee tästä. Joo, mutta se ei siltikään tee mitään, se ei niinku oo tässä lähellä. Heti kun mä kuolen, sä voit laittaa sen, tai... Joo. Ehkä sekunti sen jälkeen, kun mä ammun. Voi myös räppää sitä yhdessä. Ei, se häiritsee ihan mua. Nyt voit nostaa esimerkiksi, jos sä pystyt. No one walks away. Shutting them down. No, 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 no. Slide down A. One enemy remaining. Viper jossain. Ei oo sunnu mun juttu. Switching sides. Until then, survive. Mikä? Oi, toisaalta. No, mikäs siinä? Mennään tarkoitus täällä. Let's go B! Tapoin 4. Ai, let's go B! Yeah. Joo, let's go B! Hän laittaa heti päälle. Ne ei päästä muuta tuon läpi. Joo. Ne mitä päästä on läpi, selkeä laittaa joo, päälle. Ja sulkee. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Laittaa ehkä vähän aikaisen. Joo. Siellä on joku. Viper. Se on vieläkin se kelta takana. Ehkä. Ei ollut. Okay. Apua, joku ampumaan selkää.
要过来。Someone's been. 再出来说吧，要死他。I better. Hey. Miten niillä on noin paljon tappoi? Vähän surkeita. Ainakin toi sova ja sun kai. En mä tee. What the heck? Mitä? Mä pidän moraaleja yllä. Me hävittiin, mutta mä tapoin kolme. Pitäisikö mun ostaa? Mä oon kyllä persenä josta. Whatever it takes. No, mä ostan vaan. Täytyy olla siellä Marsalle. Voi saatana, mä kusin mun puukaa. Enemy spotted A. No charges. Flashbang. Enemy spotted A. Ei oo sellaista. Ai vittu, se osu mua just päälle. Kato tän lyndän mä aimiin, mit vittua? Näittekö se liikku silleen niinku 10 senttiä se niinku osu se kahteen pisteelle? Mä en oikeesti tiedä mikä sitä vaivaa. Miks ne pelaa tälle? Se kato sitä jetin, kun se spektein pääsee jettiin. Kato miten se liikuttaa sen jetin. No katoppa tota Sagen aimiä. Se on ihan yhtä hazardin näköinen. Miten mä kämmäsin tuon mun puun? Mä en ois kyllä varmaan auttanut. Kaks. No vaan damage. Enemy kill. Nice. Okei, jo takaan. Hyvä treeni. Tää voi ehkä... No ei se kyllä voi kahilaa. Tätä on yksi keijo tehty. Kuha pushaatta se. Ja no, te voitte vaikka... Tää Sage ampui just. Näiks se... Toastiin tuon Sagen. Se ampui varmaan spektroiksi koko lippa ohi. No ei se mitään, mä ammuin fantomin melkein koko lippaan ohi siitä. Joo. No joo. Sage oli ehkä niinku 3 metrin päässä. Se katsoi ton choken. Mennäänkö? Oho. You want a piece of this? Nowhere to run. Ei mitään tuolta shokesta pois, muuten te jäätte tänne. Parempi asia tää tarjolla, Phantom, parempi asia tuo tarjolla, siis Viper on kuollut. Missä se oli? Siellä kielisellä boksilla, se on ainoa kuolema, mitä tuolla saatu. One enemy remaining. Kaikki sama kulma, eikö me katsota edes sitä? Tuo just kun mä katsoin karttaa. Sä liikuit myöskin pois.
Ihan hyvä. Voitettiinko me? Hävittiinko me? Voitettiin. What the heck? Haluatko sä ruus aseen? Anyone have funds to spare? Need a drop. Thank you. Stay safe. Juontaa 166 pingeä. Hei, tää on yhdellä joku, tää on yhdellä joku. Nestissä on joku, meidän nesti, meidän puolen nestissä on joku. Just sinne, älkää menkö tollei tonne, kun te kuolette. Ei, ei siinä ikinä hei ampu, kun sua niin, niin epätarkka tuon niin tiplai. Hyvä, sait sä? Joo, mä käytin melkein kaikki mun luodit siihen. Joo, sen kannattaa aina heittää jotain. Aa, taka. Sen sijaan, että niinku menee ite. Silleen, että pitää ite sen kulman ja sit niinku pakottaa sen tulee kurkkaa sua. Asetta. Mulla on vittu 7 luotia. Vittu tää jeti. Oh, nyt sit meet alas. Kato missä meillä on kuollut vaikka tyyppejä, ota niitten ase. No, mene pläntä, kun on kiire, on yksi tyyppi jälleen. Voi vittu. Ois pläntänyt defaultin. Se on siinä heti vasemmassa, on siinä seinäkin tosi hyvin suojaa. Joo. Ei niin. Toisaalta vittu tolla, siis... Toi on niin pätkittä. Ei se varmaan nähny mitään. Varmaan nää mitään. Niinku miksi ne pelaa täällä? Niinku toisella on niinku... Toisella oikeesti pelaa jollain laskimella, ja toinen pelaa jollain niinku laskin internetin, ja sen reititin on varmaan laskin. Mä laitan tän voolin tänne, me mennään sinne alle. Joo, no, laita vaan, laita nopea. Minä ehtii reagoista. Älä kurkkaa Toastina! No, ku kurkkas. Ku halus tankkaa sen shotin. Okei, jolta taitaa olla Oho. Varmaan se ampui mut bulldogil tuolta. Päähän. Oikeesti. Vittu perkele! Tulee edelleen oppi. Ammutte! Ai. Spike down A. Tuolla Vandalinik ampuu silleen niinku muutama kutia tauko, muutama tukia tauko ja pitää vetää aika paljon alas, se on aika vaikeaa se. Ruusu, myy sun... No en mä tiedä, älä myy. Stabiliteen ne on stabiliteen sillä. Mä en saa oikein mitään. Vaan päästään saitille. Tai jes, jos mä pääsen edes tarpeeksi lähelle, mä voin Viperi siellä takaa. Joo, nice. Joo, hyvä. Me pläntää. Ei haittaa. Sova takan, pysykää siellä. Kattokaa se kulma. Jonkun pitää katsoa taakse, Ruus. Siitä ne tulee jostain. Mä suon nyt katsoa niinku kartan mukaan sen seinäkulman. Mä en tarvii välittää, että se... Defenders win. Se ulti menee, miten menee tosta. Mä sanon, tää katsoo vaan se seinä, kun näkee ulkopuolelta vaan sen seinä muutenkin. Se oli vähän kökköä. Se... Marja. Se on aika nopsakka. 19 roundia. Onko se nukkumaan menoaika? Pelataan vielä yksi joku hassu, pelataan.